Morjesta kaikille, se on Apsu täällä. Tänään katsotaan parhaimmat tweakit konepelaajille. Mä unohdin sanoa videon alussa, että menkää ennen mitään, niin menkää tämmöiseen Reson 1v1 mappiin ja kattokaa paljon teillä on pingi ja FPS. Et mä jo tein noi tweakit. Mulla on 880 fps ja sitten voitte kommentoida, että paljon te saitte fps siitä lisää. Eli aloitetaan täältä Fortnite-asetuksista. Ensimmäiseksi meillä on window mode, joka kannattaa pitää full screenillä, jos sulla on hyvä kone. Mutta jos sulla on huono kone, kannattaa pitää windowed full screenillä. Windowed full screen antaa vähän enemmän fps, mutta vähän myös enemmän input-diileitä. Eli jos sulla on pientäkään FPS-pulaa esim. Endissä, niin kannattaa laittaa windowed full screen. Sitten resoluutio. Kannattaa muistaa, että ei kannata vaihtaa resoluutiota liian alhaiseksi. On parempiakin tapoja tweakata konetta, kun laittaa resoluutio ihan hirveäksi. Eli 1920x 1080 on niinku just hyvä, mitä melkein kaikki proot käyttää. Mutta sitten on myös semmonen kuin 1720. Sitä voi just ehkä vielä käyttää, mutta sen alemmas ei kannata mennä, ihan sama oli vaikka kuin huono kone. Ja sitten rendering mode performance, ihan sama mikä kone sulla on. V-sync off, ihan sama mikä kone sulla on. Sitten frame rate limit. Kannattaa katsoa täältä. Mennä tähän alkunäyttöön. Sitten mennä tästä right-klikata Display Settings. Sitten Advanced Display. Mulla on tää englanniksi, mutta kyllä sä löydät, jos tää on suomeksi myös. 240 Hz on mun näyttö. Eli sitten mä pidän 240 myös pelissä. Tätä frame limittiä. Sitten mennään vähän alemmas. 3D resolution. Taas jos sulla on huono kone, niin tätä voi vähän alentaa, mutta ei kannata liian alas mennä. Se on ihan hirveetä sitten, jos on niinku ihan liian alhaalla. Ehkä 90 niinku voi vielä kestää. Se vähän parantaa FPS, mutta niin jos sulla on FPS pulaa, niin sitten 90. Sitten off. View distance, tää on taas, jos sulla on huono kone, kannattaa vaan laittaa near. Jos sulla on semmonen semi-hyvä kone, sulla on niinku paha FPS-pulaa, mutta sillä välillä vähän, niin sitten jompikumpi noista. Mutta jos sulla on tosi hyvä kone, niinku mulla, niin sitten epic. Koska tää on tärkeä kupeissa, kun sä ländäät jollekin aseelle, niin sit sulla rendaa se ase, sä näet, että se on ase eikä mikään esim. Medari. Sulla rendaa paremmin myös vihut pidemmälle. Mutta nämä kaikki muut, love, off, nämä kaikki vaan pois. Sitten show FPS voi myös olla off, mutta sillä se ei tuo paljon, se vaan näyttää, että paljon sulla on FPS. Sitten off. Ja tää on taas semmonen, että jos sulla on huono kone, niin pidä tää on. Mutta jos sulla on tosi hyvä kone, niin sitten on plus boost. Ja sitten toi disabled. Ja sitten seuraavaksi mennään tänne replays. Kannattaa pitää replayt päällä, jos sulla on mitään niinku tarvetta käydä replays ikinä, koska se ei oo, kaikki sanoo, että se huonontaa FPS tai pahentaa input delayt, mutta se ei oikeesti pahenna input delayt, se pahentaa sun input delayt vaan, jos sulla on huono SSD sun koneessa. Mutta jos sulla on hyvä, niin sitten ei kannata laittaa it pois päältä, se ei vaikuta sun FPS eikä input delaysiin realistisesti yhtään. Ja sitten seuraavaksi mennään itses mulla oli noin onnilla vahingossa. Toi on tärkeä kanssa, noin pitää olla offilla. Tolle on niin väliä. Se nyt voi laittaa ihan mihin vaan haluaa, 15 on hyvä. Ja sitten vaan Apple. Ja sitten mennään tonne Windows-asetuksiin. Sitten kun päästään tähän, laitetaan Fortti-key, päästään tähän alkunäyttöön, niin mennään ihan eka asetukset. Sitten kirjoitetaan tänne kieli. Ja sitten tästä otetaan lisää kieli
laitetaan kone englanninkieliseksi pelkästään tämän twiikkauksen ajaksi, koska suuri osa näistä tweakeista on englanniksi, niin se on helpompi seurata sitten, kun se on englanniksi. Joten jos sulla ei ole tätä tässä vielä, tätä English United States, sit sä voit tästä vaan kirjoittaa tähän English ja sä saat sen kielen. Sitten kun kone on englanniksi, mennään tonne asetuksiin. Sitten kirjoitetaan tähän Game Mode Settings, sä saat ton. Tää pitää olla on. Sitten Graphics. Tänne näin. Tää. Muistan nää molemmat on. Oho. Ei taas mitään. Sitten laitetaan toi on. Jos sulle ei lue tässä Fortnitea, niin sitten kirjoitetaan tähän niinku add an app. Olet Epic Games Fortnite. Fortnite Game Binarias Win64 Fortnite Client Win64 tää mikä loppuu exe, niin sun pitää laittaa tää tohon, ei esim toi tai toi, se pitää olla tää, jotta se toimii, ja sitten se ilmestyy tähän, ja sitten tärkeä laittaa tähän let Windows decide. Ja sitten unohdin myös sanoa, kun menet tänne, niin laitan nämä kaikki muut asetukset tai tää Microsoft Store, jos sulla on tää, laitan ne power saving ja sitten optimization for Windows Games, se pitää olla off. Eli kaikkiin näihin toi ja toi off. Noin. Ja sitten kun ollaan saatu nämä kaikki tehtyä, mennään tänne, kirjoitetaan Core Isolation, halutaan mennä tänne, ja tää on tärkeä asetus, tää pitää olla off. Mä tiedän, kun sä laitat tää off, niin tää niinku varoittaa, että sinun laitteesi voi tulla hyökätyksi, mutta luota, se ei tule, kunhan ettei mitään ihan uuga-buugaa netistä ala lataamaan mitään aivan tuntemattomia tiedostoja. Eli tää on täysin safe olla off. Ja kaikki muu myös off, paitsi toi pitää olla on. Ja sitä nyt ei voi offille laittaakaan. Ja sitten se on tehty, laitetaan tää kiinni. Ja sitten tehdään iso tweak, eli laitetaan nää kiinni. Avataan täältä taas, kirjoitetaan tänne, että PowerShell. Kirjoittaa vaan power, niin sitten saatan. Sitten ei open, vaan run as administrator tosta. Sitten yes. Sitten tulee tämmönen ihme hackerilta näyttävä jutska, niin sitten mä laitan kuvaukseen tän, mikä sun pitää copy-pastata tähän. Ja sitten se liitetään tohon. Noin. Mä en tiedä miksi tohon tuli tollasta, mutta no niin. Tosta noin saadaan tää IX päättyinen jutska tähän, painetaan enter. Oho, lähti X-vahingossa, no niin enter. Ja sitten päästään tähän, niin mennään tweaks ja laitetaan tästä näin kaikki nää päälle. Kaikki tweakit, essential tweaks, laitetaan nää kaikki päälle. Tää on tietysti tehty tää video sillä ajatuksella, että sä käytät sun konetta vaan Forttiin tai muihin peleihin. Elikkä jos sä käytät jotakin esim. Adobea tästä, niin sitten kannattaa katsoa sille yksitellen nää. Sä pystyt tässä pitää niinku hiirtää hetken tossa päällä ja sitten lukee, että mitä toi sanoo, että se tekee. Mutta jos sä et tee sun koneella mitään muuta kuin Forttia, niin sä voit kopioida ihan turvallisesti kaikki nämä mun laittamat asetukset. Ja sitten varmistetaan, että tuolla on toi ja toi ja toi. Ja sitten Microsoft Edge jää tonne vielä. Ne pois päältä, kaikki muut päälle. Ja sitten täältä oikealta puolelta Mouse Acceleration on ihan hirveä asetus. Äläkää ikin käyttäkö sitä. Se tekee vaan sen, että sun hiiri niinku kiihtyy.
ja se on hirveä sun aimille. Eli jos se on sulla päällä, niin kuin jossain koneissa on automaattisesti, niin laita se pois päältä. Se tuntuu aluksi vähän oudolta, mutta luota, se tulee olemaan long term parempi. Kaikki prot käyttää sitä offilla. Ja sitten tarkistaa, että game mode pysyy vielä päällä tuolla. Ja sitten vaan painetaan run tweaks. Tässä menee sen 10 minaa. Tweaks are finished, kun tuolla lukee se. Niin sitten se on valmis. Ja sitten kun on tweakit laitettu, niin mennään tähän Shutup 10 run. Ja sitten voit kopioida minun laittamani asetukset. Seuraava twiikki on, painetaan näppäimistöstä Windows ja R samaan aikaan pohjaan, niin tulee tohon tommonen, ja sitten kirjoitetaan regedit tohon, sitten painetaan enter, mennään tänne, sitten päästään tällaiseen ikkunaan Registry Editor, sitten mennään taas tonne kuvaukseen, siellä on laitettu tommonen koodi, mikä pitää copy-pastea tohon, ja sitten painetaan enter tohon noin. Kun ollaan päästy tähän kohtaan, niin jos täällä ei ole tällaista kohtaa kuin Disabled Components, mulla se on, mutta se ei haittaa, jos sulla ei ole, koska me lisätään se tästä right click nev, sitten dword 32-bit value, laitetaan siihen uusi, ja sitten erittäin tärkeä, se pitää olla suoraan just toi disabled components, sen on pakko olla kirjoitettu täysin oikein nimi, että siinä pitää olla isot noi kirjaimet, just niinku tossa on, tai sit se ei toimi, eli muista pitää olla noin. Ja sitten kun se on lisätty, niin tuplaklikataan tohon, ja sitten otetaan decimal, ja sitten value data kirjoitetaan 32 tohon, ja OK. Ja sitten pitää vielä restartata kone, jotta se alkaa toimimaan. Joten restartataan kone nytten. No niin, nyt saatiin kone restartattua. Ja sitten mennään seuraavaksi tänne. Kirjoitetaan select, ei vaan siis choose a power plan. No niin, kirjoitetaan se oikein. No, choose a power plan. Siitä niin. Sitten päästiin tähän. Niin teillä ei varmaan ole vielä Ultimate Performance tässä, mutta mä näytän sulle miten se saadaan, koska tää on paras mahdollinen asia powerplan sun koneelle, jotta Fortti toimii mahdollisimman hyvin. Elikkä mentiin tänne äsken, kirjoitetaan command prompt, sitten aukeutuu tämmönen, sitten taas kuvauksesta pitää copy-paste tällainen tähän ja sitten enteriä vaan. Se toimii joo, niin sitten kun tän avaa uusiksi tän koko homma, niin sitten tulee Ultimate Performance jossain jonnekin tänne tulee, jos sulla on näin niin avaa tosta ja sitten niin Ultimate Performance pitäisi olla päällä nyt. Katsotaan Nvidia-asetukset seuraavaksi. Eli Nvidia Control Panel,
Mentiin tosta right click ja panettiin Nvidia Control Panel. Sitten saatiin auki tää. Niin mennään Manage 3D Settings. Sitten OpenGL Rendering GPU. Laitetaan se siihen näytöohjaimeen, mikä sulla on siinä koneessa. Mulla on 4060. Niin laitetaan se siihen. Sitten mennään Shader Kaghe Size. Driver Default ei missään nimessä. Pitää olla 10 GB. Tässä ei mikään muu. 10 GB on just se, mikä on täydellinen Forttiin. Ja sitten mennään Vertical Sync. Laitetaan se off. Sitten mennään ylös. Anti-aliasing Gamma Correction off. Sitten Low Latency Mode. Tää on sama mikä on siellä Fortin sisällä, eli jos sulla on hyvä kone, niin ultra, mutta jos sulla on semmonen mid-kone, niin sitten vaan on. Itse laitan ultra. Sitten Power Management Mode. Ehdottomasti prefer maximum performance siihen. Ja sitten viimeisenä pitää löytää Texture Filtering Anisotropic Sample. Tällainen, laitan se on. Ja sitten kun ollaan laitettu kaikki kuntoon, niin painetaan Apply ja sitten kiinni. Sitten mennään takaisin asetuksiin. Sitten System ja Notifications. Ja sitten varmistetaan, että Notifications on off. Ja sitten Do Not Disturb on päällä. Sitten kun Notifications on laitettu pois päältä, mennään Accessibility ja Visual Effects. Ja sitten Transparency Effects off. Ja kaikki muut off myös täältä. Seuraavaksi Privacy ja Security. Mennään täältä, laitetaan kaikki off. Kaikki mitä löytää. Recommendations ja offers mentiin se laittaa pois. Sitten Speech. Täältä pitää olla off kaikki. Täältä seuraava. Täältä kaikki vaan offille mitä voi laittaa. Ja sitten Diagnostics vielä. Tarkistetaan kaikki on off. Joo, hyvältä näyttää. Ja sitten Search. Täältä Search History off. Ja sitten kaikki muut offilla. Ja sitten tämä Encanked. Tämä pitää olla Encanked, ellei sulla on aivan hirveä toi prosessori. Mutta kaikille muille, joilla on hyvä prosessori tai edes semi-hyvä, niin Encanked on paljon parempi olla päällä. Windows Update, Advanced Options ja kaikki nämä pitää olla off. Sitten Delivery Optimization. Mennään sinne, tarkistetaan että on off. Sitten kun ollaan saatu se tehtyksi, niin laitetaan taas kiinni ja kirjoitetaan tänne View Advanced System Settings. Avataan se. Sitten Performance Settings ja varmista, että otat tämän Custom ja sitten laitat samat asetukset kuin tässä on. Ja sitten mennään Nvidia-appiin. Jos sinulla ei ole vielä Nvidia-appia, niin sitten voit ladata sen helposti netistä. Mennään tänne. Sitten Graphics, Fortnite ja laitetaan Performance aivan täysille ja Optimize. Ja täältä mikäli fullscreenillä huomaat, että Fortissa lagaa enemmän, niin tämä on se syy. Laitetaan G-Sync pois päältä. Ja myöskin varmistetaan, onko uutta driveria tullut päivitykseen. Ja onhan se, joten ladataan driveri. Sillä aikaa kun driveri latautuu, voimme mennä täältä Services
avataan services ja sitten täältä laitetaan muutama asetus pois päältä. Ensinnäkin mennään ihan alas ja varmistetaan Xbox, kaikki Xbox-alkuiset disabled, eli tuplaklikataan ja disabled. Jos jokin näistä settingeistä on running, niin sitten paina ensin tuosta stop. Stop painaisit tuosta ja sitten muutat sen disabled. Kaikki mitkä sanon voi laittaa pois päältä. Laitetaan fax disabled, ellet käytä faxia tietokoneellasi, niin sitten sen ei kuulu olla päällä. Geolokation service, se näyttää olevan jo disabled. Print spooler stop, ellet käytä tulostinta sun koneella, niin tämä ei kuulu olla päällä. Samoin myös print device configuration disabled, kaikki print disabled, kaikki mitkä vaan voi. Sitten parental controls, ellei sinulla ole jonkin sortin vanhemmuuskontrolleja koneessasi, niin se voi laittaa pois. Ja sitten seuraavaksi Pone service disabled, telepony disabled. Ja sitten vielä wallet service disabled. Jos haluaa olla oikein hifistelijä, niin näitä voisi laittaa vielä joitakin pois lisäksi. Mutta älä ikinä laita mitään pois päältä, mitä et tiedä, koska sinun koneesi saattaa olla rikki, jos laitat esimerkiksi jotakin tärkeää täältä pois päältä. Älä ikinä laita mitään, jos et tiedä tasan tarkkaan, että sä voit oikeasti laittaa sen. Ei laiteta enempää. Sitten kun services on saatu, niin twiikataan nettiä vielä oikein huolella. Elikkä mennään tänne, sitten Device Manager, sitten Network Adapters, sitten right click, vähän niin kuin right clickattiin tuolta, että saatiin toi right click Properties, Advanced ja sitten tämä keskeytyksen hidastaminen. Jos sinulla on se englanniksi, niin se on Internet Moderation. En tiedä miksi nämä on suomeksi, vaikka mä laitoin asetuksista, että on englanniksi, mutta tää ehdottomasti pois käytöstä, koska tää on se syy, miksi sun lagaa, joten nyt sulla ei enää lagaa. Ja sitten täältä kun mennään alas, Power Saving Mode, oh my god, pois käytöstä se. Sitten jokin Green Internet täältä, vihreä Ethernet. Ai, pois käytöstä. Laitetaan vihreä Internet poistettu käytöstä. Ja sitten vielä energiatehokas Ethernet pois käytöstä. Sitten vain OK pois täältä. Sitten Control Panel, Network and Internet, Network and Sharing Center, Change Adapter Settings. Valitaan tästä Properties. Joo. Sitten tästä tuplaklikataan. Sitten mennään tähän alempaan. Use following DNS server addresses. Kirjoitetaan 1. Sitten alternate 8 ja OK. Sitten mennään command prompt. Kirjoitetaan com ja run as administrator. Sen jälkeen kirjoitetaan ip config kautta flush DNS. Noin. Ja sitten kun se on tehty, niin mennään takaisin
tähän, että painetaan Windows R ja sitten kirjoitetaan regedit siihen, niin kuin teimme aikaisemmin. Yes. Ja sitten mennään taas tänne ja kuvauksesta löytyy tähän kopioitava juttu. Painetaan Enter. Minulla ei jostain syystä auennut nytten oikeaan kohtaan, mutta pääsit kun menet Games tuosta ja nyt aukeavat nämä ja tää on missä me halutaan olla. Tämä Scheduling kategori, tuplaklikataan siihen ja kirjoitetaan tähän manuaalisesti Hi isolla H:lla. Erittäin tärkeää. Sitten OK. Kuvauksesta kun ollaan laitettu Hi, otetaan uusi teksti kuvauksesta ja copy-pastetaan se tuohon. Mennään tänne Priority Control. Ollaan saatu tämä ja sitten etsitään täältä Priority Control. Ja sitten tuplaklikkaus tähän. Ja tähän on tärkeää kirjoittaa 26 ja hexadecimal. OK. Ja sitten taas kuvauksesta otetaan yksi, laitetaan tänne. Ja System Profile. Taas jos sinulla ei ole täällä Network Throttling Index, ei ole valmiina, niin sitten tehdään se tälleen ja kirjoitetaan taas Network. Pitää kirjoittaa aivan täydellisesti se, niin kuin se lukee tuossa. Tässä Network Throttling Index. Ja sitten kun se on lisätty, siihen tuplaklikataan ja sitten laitetaan, kirjoitetaan value-dataan FF, eli 8 F-kirjainta ja hexadecimal, sitten OK. Muista, jos sinun nettisi alkaa lagaamaan tämän tweakin jälkeen, niin sitten tulet vain tänne ja poistat tämän ja laitat sen niin kuin se oli ennenkin. Ja sitten laitetaan vielä System Responsiveness Value Data. Monella se on 20 alun perin. Laitetaan se 0 ja OK. Sitten vielä yksi tweakki, eli kuvauksesta tämä Windows oikea klikki Nev käy ja Nev käy nimeksi tulee Pisked. Se tulee sen nimeksi. Ja sitten tänne mennään Nev D-Word 32-bit value. Sitten laitetaan tähän rename non-best effort limit. Nämä kaikki on kuvauksessa. Ja sitten tuplaklikataan ja se pitää olla 0. Done. Nyt on kaikki tweakit laitettu, eli laitetaanpas kiinni tuo vain. Ja laitetaan Fortti päälle, katsotaan paraniko FPS paljon. Holy, tää on smoothie. Muistakaa tilaa kanavaa, tykkää video, let's go!